En sulle puhelimen päiväkausiin vastaa. Ja sit tuun kännisbaariin tarjoo tulta tupakkaan. Päädytään yhteen aina uudestaan. Vaik molemmat tietää, että vaan hajottaa. Entä jos annetaan tän mennä pilalle? Ei enää yritetä korjata. Myöhemmin rukoillaan, ettei tää toistuis uudestaan. Ei selitellä, ei muistella pahalla, ei moikata jos törmätään kadulla. Mut silti hurjan onnellinen. Sä kysyt mitä kuuluu, enkä haluu vastata. Kai nyt on aika kertoa kaikki kauheudet, mitä toisillemme tehtiin salaa nauttien. Entä jos annetaan tän mennä?